Kummaksi. Moi, mä oon Jussi ja mä oon kolmannen vuoden kulttuurintuotannon opiskelija Kummaksi. Taide ja kulttuuri on aina kiinnostanut minua, mutta kun kuulin ensimmäisen kerran Kumakista, tajusin, että se on paikka juuri minulle. Kumakissa kannustetaan opiskelijoita tekemään heidän omia projekteja, ja siellä pääset tekemään juuri sellaisia asioita, jotka sinua kiinnostavat. Kumak on meidän yhteinen koulu, ja siellä paras on yhteisöllisyys! Kumak elämä! Kumakissa hienoa on, että siellä voit opiskella omaan tahtiisi. Opiskelu on käytännön läheistä, emmekä istu pelkästään luennoilla. Kumakkiin!